Forum Marinumin merimuseossa mailava tykkivene Karjala on teknisesti todella mielenkiintoinen paatti. Etenkin voimalahde ja rakenne on hyvin poikkeuksellinen. Alus on käytännössä mahdollisimman nopea lavetti 120 millin päätykille, kaikki muu on sijoiteltu nopeuden ja päätykin ehdoilla. Itse asiassa aluksen luokitus tykkivene on sekin vähän erikoinen. Kansainvälisesti aluksesta käytetään luokitusta korvetti. Vaatimaton luokitus tykkiveneeksi saattaa liittyä YYA-aikakauteen. Suomi ei halunnut antaa Neuvostoliitolle vaikutelmaa, että täällä rakennettaisiin mitään kovin sotaisia aluksia. Turun maaluokan tykkiveneet on rakennettu sodassa saatujen oppien pohjalta. Itsenäistynyt Suomi rakensi 30-luvulla modernin laivaston, johon kuului panssarilaivoja, sukellusveneitä ja moottoritorpedoveneitä. Lisäksi kalustoon kuului epämääräinen joukko vanhoja venäläisiltä jääneitä aluksia. Vanholta tykkiveneiltä ei odotettu sodassa paljoa, mutta ne osoittautuvat yllättäen varsin hyödyllisiksi kapistuksiksi. Tykkiveneitä käytettiin partionnissa, saattuetoiminnassa, sukellusvenejahdissa. Ne toimivat emoaluksena sukellusveneille, torpedoveneille ja miina-aluksille ja tarjosivat tulitekoja meri- ja maavoimille. Mitä tahansa laivasto keksi sodassa tehdä, niin tykkiveneet olivat aina etulinjassa. Tykkiveneet osallistuvat aktiivisesti jokaiseen vähänkään suurempaan meritaisteluun ja suorituvat sodasta kunniakkaasti. Sodan jälkeen niitä käytettiin vielä miinanraivauksessa. ...1960-luvulla suunnitellussa Karjalassa huomioitiin sodan kokemukset. Haluttiin alustyyppi, joka suoriutuu vanhojen tykkiveneiden tehtävistä, mutta sen pitää olla nopeampi ja tulivoimaisempi. Karjala on pitkä ja kapea. Rakenne mahdollistaa kovemman vauhdin, mutta toisaalta pitkulaisen aluksen ohjaaminen on tarinoiden mukaan vähintään haastavaa. Karjalan pääasiallinen tehtävä on toimia lavettena 120 millin tykillä. 120 milliä oli aikanaan erittäin hyvä yleistykki, jolla voi ampua maa-, meri- ja ilmamaaleja. Voimalähteeksi tuli kaasuturbiini. Suhteellisen pieni turbiini tarjosi yli 20 000 hevosvoimaa. Karjalassa on siis tehoa tuplasti enemmän kuin sodan ajan panssarilaivoissa yhteensä. 60-luvulla oli ennen kuulumatonta, että kaasuturbiini asennettiin näin pienelle alukselle. Normaalia marssiajoa varten aluksella on myös perinteiset meridieselit. Ja jos on oikein kiire, niin voin käyttää molempia voimalähteitä yhtä aikaa. Kapeaan alukseen ei mahdu kovin kummoisia kansirakennelmia. Jokainen mahdollinen tila sisältä ja ulkoa on täytetty erilaisilla asejärjestelmillä. Keulatykki oli aikansa parasta ruotsalaista aseteknologiaa. Ase oli 1968 niin tuore, ettei sitä ollut edes vielä Ruotsin laivastolla käytössä. Ase oli tarkoitettu maa-, meri- ja ilmamaaleja vastaan. Hurjan tulinopeuden 20 laukausta minuutissa vuoksi putki on vesijäähdytetty. Mutta aseteknologia meni aika nopeasti ohitse. Jos Karjala olisi suunniteltu 10 vuotta myöhemmin, niin pääaseeksi olisi tullut varmaankin jokin ohjusjärjestelmä. Boforsin 120 millinen on kelpo tykki tänäkin päivänä, mutta ei kyllä kelpaa aluksen pääaseeksi. 40 millin Bofors on koko luokkansa paras ilmatorjuntatykki. Ruotsalaiset suunnittelivat aseen 30-luvulla ja se on edelleen palveluskäytössä ympäri maailmaa. Ase on tarkka, tehokas ja toimintavarma. 23 millin Sergei edustaa vähän toisenlaista lähestymiskulmaa ilmatorjuntaan. Neuvostoliitossa kompensoivat tulenjohdon puutteita silkalla tulen määrällä. Sergein kehikko on tarkoituksella vähän väliä, ammuttaessa hajonta on aika isoa. Sanonnan mukaan Sergellä ei osu edes ladon oveen, mutta ladon seinistä ei ole mitään jäljellä. Kun taivaalle saadaan riittävästi kuulaa, niin yksittäisen laukauksen tarkkuus ei ole niin nokonuukaa. Merenkulkua hoidetaan ulko- ja sisäohjaamosta.
Yllättäen ruori löytyy vain sisältä, eli jos päällikkö hoitaa navigointia ulkoa, niin komennot huudetellaan puhetorven kautta ruorille. Karjalan virallinen huippunopeus on 35 solmua, mutta hevosmiesten tietotoimisto tiesi kertoa, että jos potkurit vaihdetaan ja turbiinia vähän rääkätään, niin 60 solmua irtoaa hetkellisesti. Sitä voi sitten miettiä, minkälaista tätä pitkolaista seksisukkulaa on ohjaalla airistolla täydellä höyryllä. Merenkulun tekniikka on aika samanlaista kuin siviilialuksillakin. Hintalappu on toki aina isompi, kun laitteeseen lätkäistään tornileima. Syledis on GPS:n edeltäjä. Ranskalainen laite, joka perustuu siihen, että saaristoon on siruteltu radiolähettimiä, joiden signaalia voi käyttää sijainnin kolmiomittaamiseen. Tekniikkaa on tullut vuosien varrella lisää, kaapelia on vedetty jokaista mahdollista kolosta. Tämä on hauska kyltti. Kanta tarkoittaa sukellusveneen paikantamisessa käytettävää kaikuluotainta, joka lasketaan aluksen pohjasta alus. Kaikumittaan lasketaan muutama metri irti aluksen rungosta, jotta sillä voi joko passiivisesti kuunnella meren ääniä tai aktiivisesti kaikumitata sukellusveneen sijaintia. Kanta painuu tosiaan muutaman metrin pohjan alle, eli sitä ei kannata unohtaa alas, kun ajetaan matalammille vesille. Joku voisi kuvitella, että miljoonia markkoja laitteistossa olisi joku automaattinen sensori, mutta ei. Komentosillalla on tällainen käännettävä muistolappu, onko kanta ylhäällä vai alhaalla. Omakohtaisena tarinaa voin kertoa, että riski on ihan todellinen. Kun aikanaan palvelin vartiovenellä ja palattiin mereltä sutoharjoituksesta, niin yhtäkkiä muistin, että jotain taisi unohtua. Painelin sitten vaivihkaa kantahuoneeseen nostamaan kannan ylös. Mutta R-luokan vartiovenellä ei tosiaan ollut tällaista modernia apuvälinettä. Taistelukeskus on nätisti sanottuna täyteen pakattu. Tila on alun perinkin ollut ahdas ja sitten vuosien varrella on tungettu lisää erilaisia järjestelmiä. Suomalaiseen tyyliin taistelukeskuksen laitteisto on yhdistelmä uutta ja vanhaa, itä- ja länsitekniikkaa. Laivojen komentajan johtotilasta löytyy hauska yksityiskohta. Miljoonien arvoinen laitteisto, mutta sitten seinään on teepattu paperilappu, jossa on muuntotaulukot kilometreille, solmuille ja merimaileille. Välillä on hämäävää, kun merenkulku käyttää meripeninkulmia ja solmuja, mutta asejärjestelmät enimmäkseen SI-yksiköitä. Sukellusveneen torjunnan tärkein työkalu on venäläinen MG11. Sitä voi käyttää sekä passiivisena kuuntelulaitteena että aktiivisena kaikumittaimena. Tuormittausyksikkö on se kanta, joka lasketaan aluksen pohjasta alas. Täällä jostain löytynee vipu, jolla sitä lasketaan ja nostetaan. Syvyysraketin heittimelle ei ole tilaa keulakannella, joten ne ovat sisätiloissa ja voidaan työntää ulos tuosta luukusta. SRH 1200 on hyvin venäläinen asejärjestelmä. Mekaanisesti yksinkertainen kapistus, 2 heittimellä ammutaan 5 sutorakettia per heitin, hieman eri korotuskulmilla, että ne kattavat kohtuullisen ison alueen ja räjähtävät eri syvyyksissä. Keltaiset ovat harjoitusraketteja, oikeat painavat noin 75 kiloa, josta räjähteen osuus on 30 kiloa. Raketeissa ei ole mitään ihmeellistä elektroniikkaa, tämä luottaa silkkaan määrään ja raakaan voimaan. Lavetti on aika pieni, punalaivasto asensi näitä kaikkiin soutuvenettä suurempiin aluksiin. Kokemuksesta voin kertoa, että SRH 1200 on yksi näyttävimmistä aseista ikinä. Ammuksen ajoaineena toimii kiinteä rakettipolttoaine, tämä iskee 10 metrit liekit peräpäästä, ja sitten se jysähdys, kun ajetaan kohti ammunnan kohdetta. Aluksen oviin ja luukkuihin on maalattu tuollaisia viivoja. Ne kertovat, milloin luukkoa pidetään avoimena, suljettuna tai lukittuna. Esimerkiksi ammusvaraston luukku pidetään satamassa lukittuna,
mutta taistelutilanteessa saattaa olla jopa avoimena. Ja ilmastoinnin sisäänottoaukko pidetään tietenkin maalla ja merellä avoimena, mutta taistelutilanteessa tai viimeistään suojelusulkutilassa ruuvataan kiinni. Pieni vinkki museolle. Näistä merkinnöistä voisi olla ihan kunnollinen selostus jossakin näkyvillä. Miehistön majoitustilat on tiivis, mutta tunnelmallinen. Ei ihan mukavin majoitus, jos on taipumusta klaustrofobiaan. Kulku tapahtuu ahtaiden luukkujen ja rappusten kautta. Messi tuntuu äkkiseltään tilavalta, mutta tämä on tosiaan samalla sekä ruokala että ainoa vapaa-ajan viettopaikka. Tuolla alakerrassa on konehuone, jossa jyrisee 3 meridiisseliä ja 1 kaasuturbiini. Tarinan mukaan turbiineja käytettäessä lämpötila nousee messissä yli 40 asteen pintaan. Turbiini tuotti kivasti vääntöä potkureihin, mutta hukkalämmöllä olisi voinut lämmittää keskikokoisen kaupungin. Nämä isot putket ovat kaasuturbiinin pakoputket. Tuossa näkyy tavallinen potkuri ja kaasuturbiinin ruuvimainen potkuri. Museolaivan ajankuva on pystytetty museointihetkeen, eli kaikki on täsmälleen siinä kuosissa, kun se oli 2000-luvun alussa. Alus oli 60-luvulla kokoluokkansa moderninen sotalaiva, mutta aseteknologian kehitys ajoi sitä aika nopeasti ohi. Tykkivenettä kannattaa ehdottomasti käydä kurkkaamassa, jos Turussa vierailee.